Tämä video ei sovellu herkille. Mitä? What? Se lukee mun vuokrahevosen nimi. Mikä tuo ihme paperi on? Katsotaanpas. Mä oon Ruu, saat Ella. Kato taakses. Kato taakses, voi ei tää tuulee. No ihan sama. No niin, katsotaan taakse. Hei, mikä tyyppi sä oot? Mikä ihme tyyppi sä oot? Mikä ihme tyyppi se oli? Olikohan se joku ihme... En tiedä. Onks tää Ruu? Ei! Pakko soittaa, mulla ei oo puhelinta. Laitetaan toi hitin paperi takaa tuon paikalle, että mua ei syytetä jostain tyhmästä. Missä?